Vajaan 30 000 asukkaan Ahvenanmaa on mahtava matkakohde ja todellinen aarreaitta, jossa riittää tekemistä kaiken ikäisille. Kaunis luonto, rauhallinen ilmapiiri ja mielenkiintoinen historia tekevät Ahvenanmaasta idyllisen paikan, jonne kannattaa suunnata kauempaakin. Voi veljet, kyllä on idyllistä. Ahvenanmaan itsehallinnollisen maakunnan hallintokeskus Maarianhamina on viehättävä pieni kaupunki, jonka kävelykadun varrella kelpaa viettää kaunista kesäpäivää. Yksi Ahvenanmaan tärkeimpiä nähtävyyksiä on Kastelholman linna, jota alettiin rakentaa 1300-luvun loppupuolella. On se kyllä upea linna. Sundin kunnassa lähellä Kastelholmaa sijaitsee Pomarsundin linnoitus, joka tuhottiin Ålannin sodassa vuonna 1854. Linnoituksen rakennustöitä valmisteltiin jo 1810-1819 ja vuonna 1828 keisari Nikolai I tilasi uudet piirustukset. Pomarsundin linnoitus rakennettiin vuosina 1832-1854 ja sen tarkoituksena oli vahvistaa Venäjän uuden länsirajan puolustusta. Täytyy kyllä sanoa, että on niin jylhä linna ja niin komea, että... Ahvenanmaan pohjoisosissa sijaitseva Jeetta on kumpuilevaa ja kallioista maastoa ja sen vuoret kohoavat 107 metrin korkeuteen merenpinnasta. Kyllä on upea vuori ja mahtavat maisemat. Stallhagenin panimo Ahvenanmaalla on toiminut vuodesta 2004 ja se tuottaa erilaisia raikkaita janonsammuttajia. Ahvenanmaa. Olipa hienoa tulla tänne monien vuosien jälkeen. Eikä tässä voi muuta tehdä kuin nauttia tästä luonnon kauneudesta ja... Ah!